Huomenta, kasvi. Huomenta. Oletko löytänyt uuden kemuli? Voi en. Olen jo tutkinut Muumilaakson läpi kotaisin. Peikko ja Muumi Siltä näyttää. kurkkimassa aidan raosta. Sehän on talo. Isä, mitä sinä aiot? Te jäätte tähän odottamaan. Jos tulette mukaan, koko suunnitelma menee plörinäksi. Isä, mitä sinä oikein aiot? Oh shit, it didn't show. He hit it too! Oh my god! Oh my god, he hit it! Hyvä mies, mies. Mitä ihmettä te teette siellä? Voita. Kuka kuin kotonanne. Erittäin miellyttävä yllätys. Tervetuloa! Pelastakaa lapseni! Minähän käskin teidän käyttäytyä kunnolla! Luonnoton äiti! Tälle Muumilaakso ei ole sopiva paikka lapsille. Mitäs tämä oikein on? Ilotulitus teidän kunniaksenne.